Niin kuinka sun kävely? Palaa muuta. Mä en ainakaan. No et niin. Kysy varmaan. Halava varmaan kävelytä. Sä menet vittu jonnekin muualle. Nukkuvaa. Mikä toi? Toikaan varmaan tuu. Se on varmaan alava. Hei. Kuka kästiin kysymässä on pyykkeeseen, mä vittu mennä sua päähän. Joo, mutta sä et jää meidän yöksi sitten. No et tollakaan sä et mene mikään meidän taidon sisälle yöksi. En mä ollut kuvaamassa vaan. Vittus kuolet mua hakkaa sitä. En mä kuvaa vaan. Yksi veriläikkä, meillä on pyykkeet jo ihan veressä. Voit sä vittu lopella vitun pelleille. On. Niin. Puolitoilla niin. Sitten voit mennä tohon lähiöön. Tässä on huulta aika alku. Jolla vittu sun naamaa. Voi vittu kohta, voi vitun homot. Vanka otetaan vitun paperia siitä. Ei me vittu sit. Älä ala vittu kumaa. En me nyt mene vaan. Siinä on mitä on. No se mikä vittu siis mato. Siis mato sana sanoo. Kuka vittu olisi konttorilla kaadus? Sitten varmaan Ilkka Peuran kopio. Vittu vedä pois sun naamalle jotain vittu glisteksi ja lähde vittu keittoon. Ei mulla ole enää keittoa. Älä sä vittu naura siinä. Älä mitä vittu sä hajoa. Niin tää ei oo mikään vittu nauru. Ei niin. Mulla ei vittu kakista vittu muijassa kova, kunhan farkut ei mennyt heittää. No lol vittu ja sun naama menee rikki ja oma vastuu menee naamalla. Ota vittu sit vähän mättöä heidän naamalla. Älä vittu kuvaa mua, täällä saa turpaa vittu. Vittu saa jotain kohdetta. Kuka vittu kaati? No vittu mun jutsia talet myylis. Ai jaa. No ei sit mitään. Ei vittu myylis. Onneksi mulla ei jäänyt haavaa tänne. Niin. Vai tos pinta naama?